oletko sinäkin kyllästynyt tekemään tavallisia lennokkeja, jotka eivät välttämättä edes lennä kauhean pitkälle? Tänään tehdään vähän erilainen lennokki. Tämän lennokin tekemiseen tarvitsisi vähän jäykempää paperia, josta leikataan 3 samankokoista suikaletta. Suikaloiden koko on 13 senttiä kertaa 2,5 senttiä. Voit vähän koristella näitä suikaleita. Seuraavaksi teipataan näitä suikaleita vähän kiinni toisiinsa. Otetaan ensin 2 ja teipataan ne sillä tavalla, että ne menevät vähän päällekkäin. Näin. Eli tällainen renkula tästä pitäisi tulla. Ja lopuksi tehdään tästä viimeisestä suikaleesta vielä vähän pienempi rulla. Teipataan vielä nämä meidän tekemät rullat tällaiseen pilliin. Ja ei kun testaamaan. Voit tehdä myös eri värisiä lennokkeja. Sitten vaan harjoittelemaan.